Vain taas, vain taas. Joo joo. Oi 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 oi! Meni kyllä jännä. Aika kiinni. Ei, tuleeko se alas? Se meni niinku alaspäin tossa. Ei vitsi, miten kävi. Ei, kyllä se menee ylös. Menee ylös. Oi oi oi. Hullu mä ihan. Se oli tosta välistä. Aika tiukalle meni. Joo, mutta siis se oli, kato, tuo ylhäällä varmaan oli kovempi tuuli, että pääsi siihen, joo, missä lähti menee vaakasuuntaan tälleen. Se ei niinku lähtenyt tänne niinku. Joo. Nyt oli jännä. Näkyvissä vai tota?